syyskesäinen päivä yliopistolla, jossa Kale on suorittamassa toista tutkintoaan, muinaisesta arkkitehtuurista. Tuletko tanssiaisiin illalla? Ei pysty. Pitää valmistella esitelmä huomiseksi, mutta nähdään huomenna. Moi! Mitä hittoa? Hei, sinä siellä. Oudosti pukeutunut nuori mies. Minäkö? Niin, sinä juuri. Mistä olet saanut nuo vaatteet? Ne ovat todella oudon näköiset. Ei sen väliä. Anteeksi, voisitteko kertoa, missä minä olen? Demetriaksin kaupungissa kuningas Antigonosin hallitessa. Aha, siis muinaisessa Kreikassa. Niin arvelinkin. Rakennukset, arkkitehtuuri, maisema. Muinainen? Oh, ei mitään. Mun pitäisi varmaan lähteä. Hei, et sinä tuon näköisenä voi kuljeskella ympäriinsä, tarvitset kunnon vaatteet. Kuule, mennään kauppaan juttelemaan.